Tervetuloa Muro-paketin Googlen CR48 prototyyppikannettavan esittelyyn. Kannettavan on tarkoitus esitellä yrityksen tulevaa Chrome OS-käyttöjärjestelmää, jossa kaikki toiminnot ovat tavalla tai toisella kytköksissä internettiin. CR48 ei saavu myyntiin, mutta laitevalmisteen Chrome OS-kannettavia on luvassa vuoden puolivälissä. Kannettava on mattapintainen ja muotoilultaan hyvin pelkistetty. Jämerän rungon kanssa laitteella on painoa noin 1,7 kg. Rungon oikealla puolella on SD-muistikortin lukija, kuulokeliitin, USB-portti ja virtaliitin. Vasemmalla puolella on VGA-liitin ja lämpimän ilman ulostuloritilä. Näyttö on 12,1-tuumainen ja resoluutio on 1280x800 pikseliä. Näytön yläpuolelle on sijoitettu web-kamera. Rungon etuosassa on monikosketusta tukeva touchpad, jossa ei ole erillisiä nappeja. Näppäimistön näppäimet muistuttavat paljon MacBookien näppäimiä ja niiden tuntuma on miellyttävä. Chrome OS poikkeaa radikaalilla tavalla muista käyttöjärjestelmistä, sillä sen käyttäminen vaatii jatkuvan internetyhteyden ja tunnuksen Googlen palveluihin. Laite käynnistyy muutamassa sekunnissa ja palauttaa halutessa viimeksi auki olleet välilehdet. Työympäristön toimintakuntoon saattaminen riippuu paljon käytössä olevan internetyhteyden nopeudesta. Pääosassa on Chrome-selain, jonka ulkoasu viitoittaa koko käyttöjärjestelmän ulkoasua. Chrome OS:ssä ei ole työpöytää, ohjelmia listaavaa käynnistävalikkoa tai tehtäväpalkkia, kuten esimerkiksi Windowsissa. Chrome OS:n tarkoituksena on käyttää ohjelmia, jotka toimivat internetin yli. Tällaisia ovat esimerkiksi Googlen Docs-tekstinkäsittelyohjelma sekä Gmail-sähköpostiohjelma. Ohjelmien laajennuksia ja teemoja voi hankkia Googlen omasta Chrome Web Storesta. Käytännössä ohjelmat ovat enemmänkin pikakuvakkeita tai kirjanmerkkejä, jotka ilmestyvät pääsivulle. Käytössä on paljon erilaisia näppäinyhdistelmiä, joilla voi esimerkiksi vaihtaa käytössä olevaa ikkunaa, aukaista sivuhistorian ja käyttää noolinäppäimiä page upina ja page downina. Pitämällä virtanappia hetken pohjassa laite kirjautuu ulos auki olleesta tunnuksesta. Näppäimen painaminen toistamiseen sammuttaa kannettavan.